Moro! Mä oon Teresa Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaisten ehdottoman oikeat mielipiteet hallituksen kaavailemasta lapsilisien nostosta. Muutama viikko sitten Iltalehti uutisoi, että se oli saanut tietonsa hallituksen kaavailevan lapsilisien nostoon, mikä nyt ei sinällään tietenkään yllätä kauheasti. Muistaakseni myös hallitusohjelmassa on jonkinlainen maininta pienestä korotuksesta. Mutta se syy, miksi näin ollaan tekemässä, on mun mielestä aika käsittämätön. Hallitus perustelee. Ilmeisesti itsellään tätä sillä, että koska syntyvyys on laskenut, niin nyt sitten lapsilisien nostolla yritetään parantaa syntyvyyttä. Ja mä en rehellisesti sanottuna usko, että lapsilisien korotuksen seurauksena tähän maahan syntyy yhtään lasta lisää, eikä toivottavasti synnykkään, koska lapsilisät on mun mielestä väärä kannustin tehdä lapsia. Lapsia pitää tehdä sen takia, että niitä. Ää, oikeasti halutaan eikä jostain taloudellisista ää, syistä. No toki ää, lasten hankintaan vaikuttaa myös sitten ää, perheiden taloudellinen tilanne, ei siinä mitään sen, sen, erikoisempaa, mutta voidaan pohtia, että vaikuttaako siihen lastenteko halukkuuteen merkittävästi joku raha, jota ei ole vielä tällä perheellä olemassakaan ennen kuin sitten lapsi on syntynyt. Ja että onko sillä nyt kauheasti väliä, onko se rahaa 140 vai 150 vai 160 kuussa. En mä oikein jaksa uskoa, että monenkaan perheen arkeen semmonen raha vaikuttaa niin paljon, että sitten niihin lastentekohommiin ryhdytään, kun tietään, että no nyt saahankin sitten yhtäkkiä kymppilissä. No toinen syy, miksi on vieläkin järjettömämpi ja käsittämättömämpi esitys on se, että tämä nyt luonnollisesti lisäisi julkisia menoja. Ja julkinen sektori on edelleen äärimmäisen velkaantunut, velkaantui hallituksen päätösten seurauksena kiihtyvä tahtia ja tuota kestävyysvaje pahenee jatkuvasti. Joten on täysin järjetöntä ajatella, että annetaan lapsiperheille lisää rahaa ja kuvitellaan, että se ratkaisisi lapsiperheiden rahaongelma. Ei ratkaise, vaan ää, näidenkin menojen kattamiseksi joudutaan sitten vuorostaan korottaa veroja tai ottaa lisää velkaa, mikä jälleen, heikentää sitten työllisyyttä jossain myöhemmässä vaiheessa tai välittömästi, mikä jälleen kerran ö, rajoittaa ihmisten mahdollisuuksia tulla toimeen omalla työllään ja elättää omaa perhettä omalla työllään. Joten mä väitän, että pitkässä juoksussa tämä on plus miinus nolla tai jopa reilusti negatiivinen. Sitten täytyy vielä ymmärtää se, että kun julkinen talous on heikossa jamassa ja me velkaannutaan, niin tällainen lapsilisien korottaminen tarkoittaa sitä, että me otetaan vielä syntymättömien lasten piikkiin velkaa ja annetaan perheille tämmöinen heikko kannustin kenties ruveta lisääntyä. Eli me tuhlataan vielä syntymättömien lasten vielä tienaamattomia rahoja, jotta nämä lapset tultaisi tekemään. Ja tämä on mun mielestä niin semmoinen mindfuck, että onkohan hallituksen tyypit oikeasti ajatellut, että haluankohan nämä lapset maksaa nämä omat lapsilisänsä sitten joskus tulevaisuudessa. Koska mä pikkusen epäilen, koska sitä velkaa on tällä hetkellä aika helvetisti muutenkin maksettavaksi. Siihen päälle heitetään vielä eläkemaksujen jatkuvat korotukset ja äh, jatkuvasti kasvava verotaakka. Niin tuntuu pikkusen huonolta reseptiltä, näin suoraan sanottuna. Ja mä muistutan vielä, että Suomessa maksetaan joka vuosi noin 1,4 miljardia euroa lapsilisiin. Jos Suomen syntyvyys olisi lapsillisista oikeasti kiinni, niin kyllähän meillä Juman kautta syntyisi aivan hirveästi enemmän lapsia kuin tällä hetkellä syntyy. Kyllä ne syyt siihen syntyvyyden, ro syntyvyyden romahtamiseen on jossain aivan muualla kuin lapsillisissä. Ja se täytyy huomata, että tämä meidän järjestelmä on täysin nurinkurinen. Koska ensimmäisestä lapsesta saa kaikista vähiten rahaa, pikkusen vajaa 100 euroa kuussa. Ja sitten viidennestä lapsesta saa jo 180 euroa ja sen jälkeisestä sitten saa sen saman vähän reilu 180. Mutta tosiasia on se, että ensimmäinen lapsi aiheuttaa ne isommat kulunget. noin tyypillisesti. Silloin ei ole niitä kärryjä vielä hankittu, eikä vaatteita, eikä leluja ja kaikkea muuta. Seuraavien lasten kanssa se taloudellinen taakka ei ainakaan näiden hankintojen suhteen ole enää niin merkittävä. Joten on täysin, täysin järjetöntä, että tämä meidän järjestelmä tavallaan tässä maksetaan väärässä järjestyksessä asiat. Jos halutaan olettaa, että lapsilisän korottaminen vaikuttaa syntyvyyteen positiivisesti, niin olisikin paljon järkevämpää tehdä niin, että maksettaisiin esimerkiksi ensimmäisestä lapsesta vaikka 2500 tai vaikka 300 euroa kuussa ja seuraavasta lapsesta vaikka 150 tai 200 ja lopuista ei makseta sitten ollenkaan. Niin näin saataisiin merkittävä korotus lapsillisiin niiden pari ensimmäisen kohdalla. Ja sitten no, lopuista perheet voi ottaa sitten ihan itse vastuuta. Ei veronmaksajien tarvitse maksaa jokaisesta lapsesta välttämättä lapsillisia. Mun mielestä tämä olisi siinä mielessä järkevää kehitystä, että jos se nyt jollekin on jonkinlainen insentiivi hankkia lapsia, niin sitten ainakin se korotus niistä ensimmäisestä lapsista tai ainakin ensimmäisestä lapsesta olisi paljon reilumpi. Ja tämä todennäköisesti toisi myös jonkin verran säästöjä äh, julkiselle puolelle, joka voitaisiin ohjata sitten veroalennuksina äh, tuloverojen tai palkanverotuksen alentamiseen, mikä jälleen sitten tukisi äh, lapsiperheiden mahdollisuuksia äh, tienata itse oman rahansa tai siis vanhempia työnteossaan, jotta he voivat itse tienata omat ja perheensä elättämiseen tarvittamat rahat. Mun mielestä taas paljon reilumpaa kuin se, että, että, syntyvyyttä yritetään hoitaa jatkuvasti kasvavilla tulonsiirroilla, josta ihmiset sitten tulee vaan riippuvaisiksi ja loppujen lopuksi koko julkinen sektori ja tietenkin perässä tuleva laskunmaksaja eli vielä syntymättömät sukupolvet kärsii. No mutta tästä täältä tähän <hämm> ei muuta kuin ensi kertaan se on moro. oh <laughs>